Hello everyone. Hello everyone. Let's start our lessons today. This would be reviewing about telling time. So we not yet learn about technology, but after this there will be lesson about technology, so we can practice that. Paljonko sulla on aika? Ehkä 10 minuuttia. Anteeksi, Mulla on Minulla on kiire. kiire. Miksi sinä tiskaat on yö? Yö. Paljonko kello on? Kello on 4. What is time? 4. What time is it? Oh, On jo ilta. paljonko kello on? Miksi sinä siivoat? On yö. Yö. How much time you have? Paljonko? Hänellä On. 7 minuuttia. Ai. Onko sulla kiire? Paljonko kello on? Kello on 2. 2. Seisoko kello? Paljonko heillä on aikaa? Vain 8 minuuttia. Do they have only 8 minutes? Oh no. Voi, Ei. kello. Seisoo. Taas. Again, yeah. On ilta. On ilta ja minulla ei ole enää kiire. Paljonko kello on? Kello on 4. 4. Paljonko? Hänellä On. aikaa. 7 minuuttia. Voi, Ei. kello. Seisoo taas. In this zone, people practice every day. So if you don't practice one day, you will lose. And we have about 2 days left, and including today, Onko sinulla hetki? to get up. Pieni hetki. Kaksitoista. On. Lämmin. Päivä. 1 sekunti, 2 sekuntia. The A. On. Hiljainen. Hiljainen. Aamu. Kello on tässä. Paljonko kello on? Se on tasan 4. Neljä. Aamu. Kello on jo 11. 11. 12. On jo 11. 11.
Tässä meillä on vain 12 sekuntia. 12 ja on aamu. Yes. So we will continue with the other lessons tomorrow. Today I will finish the rest because this is not new. So we will not spend too much time on this video. Thank you.